Siis se hämis. Mä oon siis koira. Mä oon kerännyt rahaa. Pistetään. Ottakaa, se oli pelkkä vahinko. Katsokaa. Nyt kun mä kokeilen olla siihen, niin katsotaan tuleeko siitä ihan helppoa. Okei. Täällä mä nyt meen. Näin. Joo. Mä en ole siis vielä pistänyt yhtäkään verkkoa. Katsotaan, että pääseekö tänne. Ei tänne pääse. Okei. Ei tarvii ihan pelästää kaikkea. No. Enemy spotted. Joo. Yeah. Mä sain melkein jonkun kiinni. Se oli aika hauskaa. Nyt. Me availlaan ovia. Niin kaikki on tuolla sisällä, mä tiedän. Mä menen tuon. Vaikka mä tiedän, että tuolla katolla ei ole ketään, ei pääse. Eli sieltä nyt ja... Nyt ihan iisisti mennään täältä. Oikeasti ihan iisisti. Nyt tuolla on jotkut. Mä menen tonne yläkertaan. Sieltä ei kukaan karkaa. Enemy spotted. Kaikki ehkä pelkää mua. Nyt. Toki sai jonkun gay. Ja tänne. Kuulkaa sitten paljon helpompaa, kun mä tein saman video. Katsojat sitten. Aina näin käy kyllä. Ei tää mikään vahinko. Mä en oo saanut hämähäkkiverkkoa. Siis tosta me painetaan, niin me saadaan tänne tulla. Kattokaa mitä pelaajia. Niin mä näytän mun oman hahmon. Te tiedätte siis, että mun nimi on tässä pelissä Limppaa. Tässä on mun hahmo, kattokaa. Tähän lähempään. Katsokaa nyt tarkkaan. Mä hirveän. Siis katsokaa nyt ihan tosi tarkkaan. Tänään on siis se päivä. Katsokaa nyt ihan tosi tarkkaan, kuka on se hämis. Joo. En tiedä
mitä nyt käy, mutta jatketaan vaan sitä nyt peliä. Katso, nyt ei puhuta. Tämä on tärkeä asia. Kattokaa nyt ihan tarkkaan. Ihan tarkkaan. Okei. Nyt me mennään tuonne sisään. Jauvikin. Nyt ihan tarkkaan. Meitä menee nyt tänne. Täältä. Sitten käännytään tänne. Joo, ehtinyt pistää. Just joo. Mitäs nyt? Minä katson. Kun mä sain äsken mun kaikki rahat tässä pelissä. Niinku katsotaanpas. Niinku tähän. Näette kai? Tähän koiraan. Ja mulla on tämäkin. Mä näytän. Tää siis. Ja mulla on tämäkin. Ei ole mutta on tämäkin. Mulla on tämä. Ja mulla on tämä. Minä. Itsehän markkina. Siis nyt me lopetetaan siis video.